Tämä video kertoo siitä, kuinka mä osallistuin maailmanlopun edistämiseen, mutta sitten yritin estää sen. Tarina alkaa näistä kengistä. Nämä ei ole mitkä tahansa kengät, vaan mun uskolliset kumppanit, jotka on olleet monessa mukana. Meidän yhteinen taival kuitenkin on nyt tullut päätökseen, koska kenkien pohjat on kuluneet ja liimaukset pettäneet niin paljon, että niistä tulee vettä läpi. Siispä meidän oli pakko erota. Mä sitten selasin erinäisiä nettikauppoja ja tilasin itselleni uuden kenkäparin. Mä sovitin niitä jalkaan, mutta ne olikin liian isot. Mä siis laitoin ne paluupostilla takaisinpäin. Mä tilasin pienemmän koon samasta parista, mutta mä en tykännytkään niistä. Mä palautin nekin ja tilasin sitten uudet, mutta nekään ei tuntuneet omilta. Mun videot syntyy usein niin, että mä elän mun ihan tavallista elämää normaalisti ja joskus mä teen jotain havaintoja. Tässä kenkärumbassa mua alkoi mietityttää se, että jonkun ulkomaan ja mun kodin välillä on tehty 3 edestakaista matkaa ja täysin turhaan. Eikä tää ole todellakaan ensimmäinen kerta, koska tavaran tilaaminen on niin helppoa ja palauttaminen yleensä ilmasto. Joten tulee useinkin tilattua jotain vaatteita, mitä ei ehkä oikeasti tarvitse ja jotka päätyy vain ehkä kaapin pohjalle tai hyvin vähäiseen käyttöön. Ja mä aloin miettiä, että osallistunko mä tässä jotenkin ympäristötuhoon mun omalla turhamaisuudellani? Mä soitin asiantuntijalle ja kysyin, kuinka merkittävästä ilmiöstä tässä on kyse. Puolet kaikesta tilatusta tavarasta, vaatteista palautetaan. Tämä on arvioitu, että muodin verkkokauppa, joka tällä hetkellä on siis suosituin verkosta ostamisen tuoteryhmä, niin sitä markkinan kokoa arvioidaan tällä hetkellä noin 400 miljardin dollarin suuruiseksi. Niin siihen suhteutetaan esimerkiksi se 50% palautusprosentti, niin se on sanomattakin selvää, että se on valtava logistinen kuorma ja volyymi, mikä sitten siihen liittyy, että niitä vaatteita kuljetetaan ympäri maailmaa kuluttajille ikään kuin testattavaksi ja sitten takaisin. Ehkä itseäni vähän älyttää sen jonkinlainen kulutuskulttuuri, että ylipäänsä niin kuin tilaa, tavaraa ja rytkyjä, mitä sitten ei niin kuin oikeasti edes tarvitse ja sitten vaan jää ehkä kaapin pohjalle. Se ehkä vähän häiritsee. Olen varma, että et ole ajatuksissasi yksin. Et kyllähän tämä on eräänlainen kääntöpuoli myöskin, niin kun, ei pelkästään verkko-ostamisessa, vaan niin kun yksi tämmöisen niin kun länsimaalaisen postmodernin yhteiskunnan kääntöpuoli. Ja, koska paljon on kuluttajia, jotka kokee tällaista niin kun, vähän niin kun kroonistuvaa niin kun tavaraähkyä. Se kuluttajan hyvinvointi tai se kuluttajan kokema arvo ei ole yhtä kuin se tavaran määrä. Jotta tämä tarina saa loogista jatkoa, niin käyttöön pitää ottaa uusi termi. Fast fashion. Se on vähän niin kuin vaatteiden pikaruokaa. Mä annan kuitenkin oikean asiantuntija kertoa lisää. Hallo! No niin, terve! Moi! Ja se liittyy ihan tietyn tyyppisiin vaatteisiin, jotka on massatuotettuja, hyvin halvalla tuotettuja ja vaatteita, jotka kannustaa ihmisiä heittämään vaatteet pois. Mutta se, mikä siinä on ongelmallista, on se, että siinä prosessissa pyritään säästämään lähtukoon joka kohdassa, missä se vain on mahdollista. Se on niin kuin sellaista tuotantoa, joka pyrkii maksimoimaan voiton, mutta ei välttämättä maksimoimaan sitten niin kuin tämmöisiä sosiaalisesti tai ekologisesti kestäviä arvoja. Yhdessä pikamuoti ja helppo nettiostaminen ruokkii toisiaan. Se taas johtaa lisääntyvään shoppailuun.
joka taas mun osalta johtaa joskus morkikseen siitä, että mä oon käyttänyt mun rahaa huonoissa olosuhteissa teetettyyn vaatteeseen, joka rahdataan mulle, jonka mä lopulta palautan tai heitän pois, joka sitten dumpataan jonnekin Afrikkaan myyntiin niin pienen rahalla, että se tuhoaa paikallisen vaatebisneksen. Minkä takia mä ylipäänsä haluan lisää? Että osittain se, että miksi me kulutetaan niin paljon, liittyy siihen, että se meidän suhde, tunnesuhde siihen objektiin tai muotovaatteeseen tai näihin tuotteisiin, niin se on niin kuin jollain tavalla, se ei niin kuin toimi ja sitten sä heität sen pois ja toivot, että joku muu tuote ehkä toisi tämän täyttymyksen, mitä se edellinen ei tuottanutkaan. Vai mitä sä meinaat siis sillä, että suhde ei toimi? Ja aina jos puhutaan siitä, että jos sulla on joku ihan semmoinen lempijuttu, lempivaate, mitä sä aina haluat käyttää, niin sulla on jonkinnäköinen emotionaalinen suhde siihen vaatteeseen, että se tuottaa sulle hyvää oloa jollain tavalla. Sä tunnet itsesi siinä jotenkin itsevarmaksi, voimakkaaksi, hyvännäköiseksi. Se on se vaate, mitä sä aina haluat pitää. Sä niin kuin vaalit sitä jotenkin. Ja sit sulla on näitä vaatteita, joista sulle ei tule tätä tunnetta. Ja jotkut tutkijat onkin sanoneet, että tällainen niin kuin, pikamuoti on ikään kuin esimerkki tällaisesta niin kuin epäonnistuneesta suhteesta sen vaatteen kanssa. Niin sit jos me ei tehtäisi tämmöisiä niin kuin heräteostoksia, jotka ei perustu oikeastaan mihinkään muuhun kuin tämmöiseen hetkelliseen mielihyvän haluamiseen, niin elämä olisi helpompaa kaikilla tavalla.